pitkä oikein 4. Joo. Kohta. Oikein 4 miinus. Joo, sitten. Pitkä vasen 6. Pitkä oikein 4. Oikein 4. Vasen 4. Ota vähän, se oikein tulee tästä tuosta. Vasen 4. Sitten. Oikein 4 miinus. Sitten. Vasen 4 silta. 250. Vasen 300. Vasen 550. Sitten. Vasen 2. Pitkä oikein 5 miinus 100. Sitten. Oikein 6 miinus 100. Vasen 4 miinus 50. Pitkä oikein 4. Lopussa 3. Vasen 3 miinus oikein 2 miinus risteys. 100. Oikein 6 300. Vasen 4. Oikein 6. Vasen 600. Vasen 5 miinus 100. Sitten. Oikein 5. Vasen 4. 100. Vasen 5. Otetaan vasen 4. Joo. Sitten. Vasen 5. Lopussa 3 50. Pitkä oikein 4. Vasen 4. Oikein 5. Vasen 6. Joo, sitten. 200. Pitkä oikein 5. 100. Sitten. Vasen 500. Vasen 4. Pitkä oikein 4. 400. Se on vähän tätä mutkaa, niin se on 400, niin kato. Niin Joo. Sitten sen jälkeen. Pitkä vasen 3 miinus, oikein 3 miinus 50. Oikein 3. Vasen 600. Oikein 5. Heti pitkä vasen 4. Sitten sen Oikein 6. Pitkä vasen 6. Pitkä oikein 4 miinus. 200. Oikein 600. Sitten 100. Vasen 5 miinus 100. Pitkä vasen 5 miinus. Pitkä oikein 4. Pitkä oikein 4. Vasen 5 miinus. Tää oikein 4. Vasen 5 miinus 150. Vasen 5 miinus. Täällähän menee vittu oikein 4. Tämä on vasen 5 miinus, oota hetki. Oikein 4 tästä. Vasen 4. Oota hetki. Joo, tää sitten. Pitkä oikein 5. Tää on tarkkana paikka tämä nyt. Joo. Onko tämä on nyt semmonen, missä on merkattu jotakin? Ei oo. Ei oo. Nyt on 3. Vasen 3. Joo. 400. Sitten, joo, on. Joo. Vasen 4 miinus. Ei oo. Niin on, ootahan. Täältä on vasen 4 miinus tätä päästä. Joo, 150. Joo, se on siitä. Ootahan vähän kun jarrutellaan. Joo, se on kohdalla. Vasen 5. 100. Vasen 6. Heti pitkä oikein 300. Vasen 5 miinus.
lopussa 6. 150. Oi. Antaa mennä vaan. Oikee 650. Vasen 500. Loppu bensa. 500. Pitkä oikee 5 miinus. Heti vasen 4 miinus. Maali. Eikö tarkoita tuo bensa meni? 100. Oikee 4 miinus. Vittu bensa meni yllättävän loppu. Ei mitään. Olipa hyvä. Päästiin. Kiitoksia. Es. Päästiin maaliin.